semmoiset ihmiset, jotka on intohimoisia jonkun asian suhteen, on mielenkiintoisia. Ihan sama, mitä ne tekee. Ja sitten mä lähdin miettimään sitä, että mikä on semmoinen ihmisryhmä, joka kiinnostaisi alle 40-vuotiaita naisia, alle 45-vuotiaita naisia. Ja ei siinä oikeasti kauhean kauan mennyt. Et ei se ollut mitään avaruustähtitiedettä tajuta, että bloggaajat on sellainen ryhmä. Ja toisaalta nämä on myös mielipidevaikuttajia. Et ketkä on niitä naisia, nuoria naisia, jotka vaikuttaa toisiin nuoriin naisiin ilman, että he välttämättä saa palkkaa siitä. Taas se on bloggaajat se vastaus. Ensinnäkin sitä voi tehdä milloin vaan. Se ei ole aikaan eikä paikkaan sidottua. Ja jos ajatellaan tätä ikäryhmää, niin näillä naisilla on paljon menossa asioita. Et siinä rakennetaan uraa, saattaa olla opiskelut vielä menossa, rakennetaan parisuhdetta, joillakin on lapsia, toiset miettii niitä asuntoa, missä asutaan. On isojen ratkaisujen aikaa. Naiset, monet on myös hyvin visuaalisia. Blogi on mahdollisuus tehdä kaunista, omasta mielestä kaunista. Ja sitten, kyllä mä tykkään kertoa, mitä mä oon tehnyt. Niin mä uskon, että nämäkin naiset haluaa näyttää, mitä ne on tehnyt. Ja siihen on sekä hirveän yleviä syitä, että hirveän käytännönläheisiä syitä. Ensinnäkin me voitiin ottaa aikaan sarjaa vain 10. Siihen on haettava joku linja, muuten joutuu ratkaisemaan koko ajan liian monta asiaa. Niin me päätettiin, että okei, me valitaan sellaisia, joissa on jotakin konkreettista näytettävää. Se johtuu taas tästä televisiovälineestä. Nämä lähti innokkaasti mukaan. Näillä oli selvästi intohimo. Ja tosiaan tämä asia näkyy heidän kodeissaan ja elämäntyylissään. Varmasti löytyisi 10 muita hyviä. Mutta tässä on 10 tosi hyvää.